No niin, kulta. Tässä on meidän ulko-ovi tänne sisälle tänne kämppään. Ja näyttää se käännön tuosta, mikähän nyt tuonne meni, niin käytävää. Niin tästä näkyy nyt tää olohuone. Siellä on Jose ja vähän johot lattialla, kun netti on siinä. Ja heti kun tullaan sisälle, niin tässä on tämä, minkä voisi laittaa makkarissa. Tai se meillä oli olohuoneena. Tuonne missä Jose on nyt, niin siihen sohva. Ja se valkee ns. Televisiopöytä, mikä meillä oli, niin tuohon lattialle. Tuonne nokka. Se kävi siihen aika nätisti. Ja tässä on yksi kamera. No, tämmönen palovakki. Ennen tää on tämmönen pikkainen, että tänne ei mahu oikein mitään. Jose, pois. Jose. Ja kaikki on nuo kahvit tällaisia vanha-aikaisia. Tää on ihan siistiä. No verrat, mä rollasin niitä vähän alas. Niin. Siinä on nyt niinku tämä huoneen osa tää